moi. Tässä on taas Ben TV, joka muuten Helsingin Sanomien Marko Junkkarin mukaan on jo pienimuotoinen ilmiö. Tai itse asiassa ei Ben TV, vaan se, että muutamat meistä konkarikansanedustajista ovat ryhtyneet tällaisiin videoblogeihin. Haluan tähän liittyen vaan sanoa, että muistakaa, parempi on alkuperäinen kuin pelkkä kopio. Venäjän entinen agentti ja hänen tyttärensä yritettiin murhata hermokaasulla Englannissa. Euroopan unionin huippukokous totesi yksituumaisesti, että Venäjä on hyvin todennäköisesti teon takana. Tämä johti siihen, että pääosa Euroopan unionin jäsenmaista, eräät muutkin maat ja tietysti myös Suomi vastatoimena karkottavat venäläisiä tiedusteluihmisiä. Monet suomalaiset poliitikot ovat arvostelleet, ei tietääkseni Heinäluoma, mutta anteeksi, monet muut ovat arvostelleet sitä, että Suomi on ryhtynyt vastatoimiin Venäjää vastaan, vaikka ei ole vielä, eikä ehkä koskaan, olemassa sellaista näyttöä Venäjän syyllisyydestä, joka voisi jossain oikeuslaitoksessa riittää tuomioon, eli eräältä tavoin täyteen näyttöön. Itse ajattelen toisin. Ensinnäkin uskon vakaasti siihen, että Venäjä on tämän rikoksen ja muiden vastaavien rikosten takana. Itse asiassa moni on vakuuttunut siitä, että nykyinen presidentti Putin on yhtä tietoinen tällaisista teoista kuin aikanaan oli Stalin esimerkiksi Trotskin murhasta. Itse katson, että tämä vastatoimi, tämä diplomaattien karkottaminen on riittävä tilanteessa, jossa hyvin todennäköisesti Venäjää pidetään syyllisenä, mutta jossa siitä ei ole pitävää näyttöä. Nimittäin, jos olisi oikeasti sellaista näyttöä Venäjän syyllisyydestä, joka jossain oikeudessa tuomioistuimessa pitäisi, niin silloinhan syyllisten ei pitäisi istua Kremlissä tai yleensä Moskovassa, vaan niiden paikka olisi vankilassa. No nyt sanotaan, että kun Venäjä syyllistetään heti ilman riittäviä todisteita, niin se antaa Putinille mahdollisuuden uhriutumiseen ja siinä kiihko kansallismielisessä propagandassa Venäjällä todistaa, että katsokaa nyt, miten länsi taas käy täysin viattoman Venäjän kimppuun. Ja näin tietysti Venäjä on tässä toiminut, mutta mikä on vaihtoehto? Kun tällaisia hirvittäviä rikoksia tehdään, tarkoitan vaikka Krimin miehitystä, tarkoitan sotaa Itä-Ukrainassa, tarkoitan Syyrian siviilien pommittamista ja niin edelleen, niin miten suhtautua? Ei pidä sulkea silmiään päin, vastoin on oikein, että Venäjä joutuu maksamaan taloudellista ja poliittista hintaa tällaisista barbaarisista teoista. Jos ei silmiä voi sulkea, ja kun sotaakaan ei tietystikään kukaan voi toivoa, niin ei ole muita vaihtoehtoja kuin erilaiset diplomaattiset ja taloudelliset vastatoimet. Venäjä, sivumennen sanoen, jos se olisi niin viaton kuin mitä se väittää, niin se olisi suostunut siihen yhteistyöhön tämän tapauksen selvittämiseksi, mitä Britannia heiltä toivoi tai edellytti. Mutta mitä vielä? Erittäin ylimielisesti, erittäin yliolkaisesti, erittäin uhmakkaasti on suhtauduttu tällaisiin yhteistyötoiveisiin ja tavoitteisiin. Ei muuta tällä kertaa. Eli nyt riitti, sanoi shamaani. Moi ja hyvää päivää.